Oikeinpaa tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa lähdetään pitkästä aikaa taas tsekkaa vähän unelmahäitä. Uusi tuotantokausi, 7. kausi. Aivan uskomatonta, että tästä ohjelmasta tehdään vieläkin uusia tuotantokausia, mutta ilmeisesti tämä ohjelma vaan kiinnostaa jengiä. Jos aiempi kausi on uskomista, niin myös tälläkin kaudella päästään sitten varmaan näkee jotain ihan uskomatonta touhua. Ja iso kiitos kaikille uusille kanavan tilaajille. 55 000 tilaajaa meni ihan hiljattain rikki. Ja 2 viikon päästä tulee vielä vuosipäivä mun ensimmäisestä unelmahää-jaksosta. Ja 2 vuotta on mennyt kuin siivillä. Mulla on semmonen fiilis, että vastahan mä julkaisin tän innokas Jorma-jakson. Ei voi kyllä kuin kiittää jengiä, että on ollut mielenkiintoa teillä seurata mun touhuja näitten unelmahäitten parissakin jo 2 vuoden ajan. Tästä uudesta kaudesta tulee mieleen vähän näitä mun tekemiä hääkuvia, mitä sitten julkaisin aina näissä videoissa. Nyt ollaan saatu sitten tämän kauden promokuviin vähän samanlaista vaippia. Mistä liian on ideakin tähän tullut? Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli unelmahäät kiinnostaa sua. Saat välillä pankala ja vittumainen. Sua oikeesti rakastaa. Miika on ihmisenä niin töhö, höntti. Se on välillä, se ei oo mikään penaalin terävin kynä. Se on niinku vähän semmonen pöljä. Miksi tässä ohjelmassa pitää aina haukkua toinen? Ja Reetta sit varmaan onkin itse aivan hurmava persona. Ihmisenä Reetta on voimakas luonteinen. Ja nöyrä. Miten tää on mahdollista, että aina joka jaksossa ja joka kaudella on aina vaan näitä tohvelisankareita? Vai mitä ootte ite mieltä? Heikkaa sitten. Näyttää tää ihan älyttömän lyhyeksi leikkaattomaan. On tainnut peliä, Mika unohtaa sitten asentaa ruohonleikkurinsa leikkurin terän, kun ei näytä yhtään mitään leikkaava. Saa ainakin ajaa sitten rauhassa kukkasten päältä. Jää kato nuo kukaattit tuohon pystyyn. Onko emäntä käynyt ottamassa sitten sen terän pohjas, ettei Miika osaa tätä ruohonleikkuutakaan hoitaa? Saako toi Miika olla avuksi yhtään missään? Pystyykö minä olemaan apuna tässä jotenkin? Et. Aha. Miika, tule kahtomaan. Tiistaina neuvola. Mhm. Sopii varmaan Miikallekin ilman mitään mutinoita. Kylläpä se. Käypisin. Onko Miika Reetan mielestä vielä niin vaava, että joutuu neuvolassakin käyttämään? Niin. Vai ketään ne sinne neuvolaan oikein kuskaamassa? Että kun on taas tyytyväisen näköinen ilme! Mä olen selvästi se meidän perheen bossi. Että vaikka testosteroni valta on ylivoimainen, niin minä kyllä olen se päällikkö. Minä! Nää äijät on aina ihan hätää kärsimässä. Seisos vähän silleen rennosti käsi taskusta. Tää on jäykkä paska. No. Aina sä niin mulle sanot. Elämä on valintoa täynnä. Sä olet ihan itse akkas valinnut. Tääkin äijä on oikein kunnolla tossun alla. Niin mä oon. Näillä me mennään. Sä oot kuin näisikin kuin helvetin tappelu. No olisit hiljaa, niin ei tulis tappelua. Ja äijäkin kattoo, että onks sitä kaljaa vielä. Ei tota selvinpäin jaksa. Ai luoja, rupeeks tää nyt vielä oikein kyykyttää oikein kunnolla tätä äijän käppänää sitten tässäkin jaksossa? Kai se pitää myöntää, että on se Reeta ehkä meillä enempi se... Enempi se pomo ette tuota. Okei, näkee miten hävettää vielä jutellakin kameralle tällaisia juttuja. Aina kunnon tämmöiset valtasuhteet sitten. Et ei niinku missään suhteessa mitään tasapainosta yhtään missään. No tästä ei enää muuta puutu kuin että Miika on siellä joku rätti kädessä. Ai saa sillä fairilla. No ku se oli aika vähissä se. Mikä? Tämä. No sit on tämä. Just tää perinteinen, että ihan sama mitä tekee, niin aina on väärin. Ai nyt tuleekin mieleen se yksi TikTok-trendi. Tässä se onkin ihan tosi elämässä. I don't cook, I don't clean, but let me tell you I got this ring. Yes I do the cooking, yes I do the cleaning. Minä en tykkää ruoanlaitosta yhtään, niin tuota... Minä teen pääasiassa. Miika tekee meillä paljon ruokaa, mutta minä teen parempaa ruokaa. No niinpä tietysti. Ja kyllä on taas niin nyt
itteensä täynnä. Mikä itserakas paitakitologian on päällä? Mulla on sellaista hyvin tunkkasta ruokaa. Niin, sinun sanon. Teki sitten sitä ruokaa. Kyllä tossa nyt ei enää pitäis mitään valittaa. Toinen tekee sitten safkaa sulle, niin siitäkin sitten pitää valittaa. Mikä ihmeen sarja tää unelmahätki on? Kyllä on näistä unelmahäistä aina unelmat hyvin kaukana. Ja sit tulee tietysti aina näitä nönnönnöö kansalaisia. Näytäpä sinun parisuhteesi. Syy miksi sä et ole löytänyt rakkautta on, koska sun lihakset ei ole tarpeeksi isot. Eikö sinä pääse naimisiin? Mistä sinä tiedät? Ootko sinulla ollut näitä? Voi kamaan kuule. Kyllähän tää nyt jo näkee mitä tää touhu taas on. Onko se maako sitten vähän parempi ihminen? Voi että. Miika on ihmisenä niin äärettömän kiltti. Ja sitten käytetään toisen kiltteyttä tällä tavalla hyväksi. Ja tällaisellekin toiminnalle varmaan taas löytyy jotain puolustajia. Kun tämänkin jakson kauhealle toiminnalle löytyy jotain puolustajia. Miten se voi olla mahdollista? Morsian. Menee morsian. Ja karma kostaa heti, kun kompastuu siihen omiin jalkoihinsa. Tää on tätä jatkuvaa itsensä korostamista. Ja Miikallakin menee jo hermo tähän. Ja legit, jos on taas ihan rehellinen, niin kyllä täytyy sanoa, että sääliks käy. Että on sitten taas hyvän tahtoinen ihminen ansaan mennyt. Ja sitten vielä näytetään oikein unelmina niin kuin meille kansalaisille tällaista moskaa. Seuraavaksi ohjelmassa olisi perinteinen kenkäleikki. No niin, ja nyt päästään sitten vielä tähän mun lempileikkiin. Kumpi osaisi soittaa oikean korjaushenkilön, jos kotona tulee esimerkiksi vesiongelma? Hieman yllättävää. Kummalla on parempi tyylitaju? Mitä sä luulet olevan? Kumpi osuu vasaralla paremmin naulan kantaan? Tää ei pitäis myöntää. Kumpi vaihtaa auton renkaat? Pakko myöntää, on se jossain edes mies. Ja hää vieraillakin alkaa jo huumori loppumaan. Hyvä, kiitos hääparille. Tuliko tässä nyt selvyys, että miten meni noin kummasta mielestä? Juu, tuli kyllä selväksi, että sinä oot parempi. Aivan. Kyllä voisin sanoa, että aika raskas hääpäivä olisi, kun tällaista jauhantaa pitäisi kuunnella. No itkuhan tässä tulee, kun tällaisia juttuja joutuu kuuntelemaan. Tällaista ei kyllä kenenkään tarvitsisi sietää eikä kuunnella. Kun se vielä näkee naamastakin, että nyt ei olla millään huumorilla liikenteessä, vaan tämähän on ihan tosissaan. Reeta on ottanut ohjat käsiinsä myös hääkakun kanssa ja aikookin leipoa sen itse. Vielä ennen koemaistoa. Kakku päätyy hetkeksi jääkaappiin. Muiden askareiden aikana on tapahtunut täydellinen katastrofi. Tää on varmaan kyllä tän jakson kohokohta. Kyllä niin vahingoniloisesti kaikki nautitaan, kun kakkus läsähti sinne. Siinä taas nähtiin, että miten oot sitten parempi kuin muut. Kun ettees osaa ite kakkuas leipoo. Ja vaikka niin kielsit muita edes munia vatkaamasta siihen kakkuun. Vaikka niin kielsit muita osallistumasta edes munia vatkaamaan siihen kakkuun. Että kyllä sinä osaat ja saat paremman aikaan kuin yksin teet. Hei, sä et leikannut tätä kolmatta pahvia. Ai semmonen Nikko. Voi voi. Hyvältä se näyttää, vaikka itse sanonkin. Vai? Ja sitten tää Ylen katsominen ja silmien pyörittely. Ja muiden pitää koko aika sitten kehua tätä. Ei, minä ajan sitten tämän kakun sinne. Niin. En sinua päästä rattiin sit siinä kohti. Mitä tää äijä oikein tekee tässä suhteessa? Ei se saa mitään tehdä. Sit sitä vaan koko aika haukutaan. Pidetään ihan vähäarvoisena. Kakku saadaan perille juhlapaikalle, mutta ei täysin ehjänä. No luisunut tuo päällimmäinen kakku. Päällimmäinen kakku on vähän karannut. No ei se pahasti oo kärsinyt. Ihan siis pikkusen. Niinku tuo äijäkin kattoo jo vähän meitä katsojia kameraa, että sitten itse ajaa oman kakkunsa taas ihan länttää. Kysymys vaan herää, että onks nää niinku ihan tosissaan vai onks tää käsikirjoitettua touhuu? Ihan alusta asti oikeastaan niinku kaikki mennyt käsikirjoituksen mukaan. Oletteko te lähtenyt mun tekemään kakun? Mä olen itse morsiamena leiponut meidän hääkakumme. Ihalkaa nyt. Yhtä ainottakaan lausetta tää suusta ei tulis, missä se ei korostaisi itteensä. Tehdään niinku semmosia jaksoja, mitä ei vaan ihmiset pysty kattomaan. Tee se polokasta, mutta mitä sinne pitää tehdä? En mä kerro sulle, niin mä voitan se.
No elähän se tiedä. Liian pohjassa. Minähän jotenkin... No, sinä ajattelin. Ja sinun ajatukset, niin tiedetään, että ne on yksinkertaisia. Mennään taas seuraava videon parissa siihen asti. Moi moi. Kannattiko näitä järjestää näin pitkään ja hartaasti? No. Ja sitten on taas tämä legendaarinen loppukuva, kun päästään miettimään, että mitä sitä tulikaan tehtyä, kun mentiin naimisiin. Ja Miika, muista, taikasana on kyllä.